ihana kamala joulu. Se aika vuodesta, kun kaupungit täyttyy tunnelmallisista joulukylistä, on glögihetkiä ja loputtomia lahjatoiveita lasten suusta. Kaikilla on vähän parempi fiilis tässä kaamoksen keskellä, ja tuntuu, että voidaan ehkä nyt vähän höllätä ja ostaa myös lepsummin. Onhan joulu. Mä oon eri mieltä. Mä kerron tässä videossa 27 asiaa, mitä mä en osta jouluksi, ja sillä mä vältän sen tammikuun masennuksen ja luottokorttilaskun. Ensimmäinen asia, mitä mä en osta jouluksi, on joulukahvi tai joulutee. Mä ymmärrän sen kiusauksen ostaa joulukahvia ja jouluteetä. Sitä myös tungetaan meille monesti tämmöisissä herkkukoreissa. Tää on se juttu, mitä kuuluu tehdä. Eri mieltä. Ne jää vaan nurkkiin pyörimään ja kaostaa sun keittiön tai kaverin keittiön. Sen sijaan, jos sä haluat nauttia tai haluat, että kaveri nauttii joulukahvista tai teestä, niin vie hänet kahvilaan. Ostakaa sieltä sitä joulukahvia tai jouluteetä annos kerrallaan. Numero 2. Mä en osta jouluruokia, paitsi niitä 5, joita meillä syödään. Eli vaikka meilläkin on kummankin suvusta perinteitä, mitkä kuuluu joulupöytään, niin me ollaan tällä hetkellä päädytty semmoiseen ratkaisuun meidän lapsiperheessä, että me ostetaan sellaisia jouluruokia, mitä meidän koko perhe varmasti syö. Tällä me vältetään ylimääräinen stressi hankinnasta, me vältetään ylimääräinen ruokahävikki ja oikeastaan saadaan lepposampi fiilis kaikin puolin meidän jouluun. Jos joku haluaisikin syödä jotain erikoisjouluruokaa, niin sitä ostetaan sitten sen verran pieni määrä, että tämä yksi henkilö voi sitä sitten ihan rauhassa kuluttaa. Numero 3. Mä en osta mitään jouluisia elämyksiä, mitkä vaatis extra efforttia, esimerkiksi matkustamista toiseen kaupunkiin joulun alla. Tää johtuu siitä, että mä en halua yhtään ylimääräistä stressiä mun ruuhkavuosiarkeen. Mä ennen tykkäsin tosi kovaa mennä kuuntelemaan tän Raskasta joulua -konsertin, mutta nyt kun mulla on pieniä lapsia, niin mä oon huomannut, että he ovat todennäköisesti kipeitä juuri silloin, kun mulla olisi liput ja kaikki järkättynä puolison kanssa, että pääsisin sinne konserttiin. Niin mä en halua nähdä sitä ekstra vaivaa nyt tällä hetkellä, että mä ostaisin sen lipun, yrittäisin edes päästä sinne tiettyyn jouluiseen hetkeen. Mä mieluummin suunnittelen sellaisia aktiviteetteja, mitkä ei ole sidottu päivämäärään, ja tässä tapauksessa myöskään sidottu siihen kauden juhlaan. Numero 4. Mä en osta jouluisia askarteluja. Mä en osta mitään kausiaskarteluja. Askarteluja mä voin kyllä ostaa, mutta mitään, mikä on liian sidottu kauteen, en osta. Mä voin ostaa punaista kartonkia, ja siitähän voi tehdä niin monta tonttulakkia, kun huvittaa johonkin paperille. Mutta mä en osta erikseen mitään joulubrändättyjä askarteluja. Ne jää puolet käyttämättä ja nurkkiin pyörimään, ja sitä mä en halua. Kohta 5. En osta joulukuusen koristeita enempää. Mä olin yksi päivä kaupassa käymässä ja näin siellä aivan vallottavan ihania joulukuusen koristeita. Mun teki mieli ostaa ne ihan tosi kovaa. Harkitsin jopa 2 sekuntia sitä asiaa. Sitten mä totesin, että itse asiassa meillä on tosi paljon joulukuusen koristeita, jotka on ehjiä ja jotka on käytössä. Joten mulla ei ole mitään syytä ostaa joulukuusen koristeita. Mä säästän sillä omaa aikaani, omaa kotiani, kun mä en osta tänne lisää tavaraa ja yritä tunkea niitä tonne. Mä en myöskään halua laittaa niitä vanhoja pois ja laittaa näitä uusia tilalle, koska se olisi mun mielestä semmoista keskakuluttamista, mikä ei sovi mun arvoihin. Numero 6. Mä en osta mitään joulun pelastavaa ihmekirjaa tai reseptikirjaa, millä mä saisin nyt sit meidän joulun tuunattua aivan ihanaksi. Mä tiedän paremmin, että se ei kuitenkaan tule eroamaan niin paljon siitä arjesta täällä pikkulapsikodin keskellä, joten aivan turhaa rahanhukkaa ja ajanhukkaa edes sellaisia yrittää. Mä en ole mitenkään lahjakas ruoanlaittaja toistaiseksi, joten mä kyllä varmaan tarvisin niitä jouluisia reseptejä, mutta tässä kohtaa elämää mä oon päättänyt keskittää mun energian ja ajan ihan muualle. Numero 7 on mun mielestä tosi tärkeä. Mä en osta mitään sellaista, mikä ei mahdu meidän kaappiin joulun jälkeen. Meillä on edelleenkin meidän oman kodin rajat ja rajalliset säilytystilat. Ja vaikka olisi kuinka joulu, niin mä en voi ostaa tänne kotiin edes sellaisia lahjoja, joista mä en tiedä, mihin mä laitan ne joulun jälkeen. Eli kun mä ostan myös omalle perheelle jotain joulusta tai lahjaa, niin mä aina mietin, onko mulle tälle paikka. Jos mulla ei oo, niin mä en voi ostaa mitään tällaista tavaraa meidän kotiin. Numero 8 on mulle vähän vaikea. Mä en osta mitään turhaa elektroniikkaa. Ja tässä kaamoksen keskellä niin kyllä houkuttelis ostaa jos jonkinlaista valoshowta tonne pihalle laitettavaksi. Mutta mä en osta näitä, koska mulla on parit, jotka toimii edelleen. Joten ei ole mitään järkeä ostaa uusia,
Jos ne vanhat menis rikki, niin sit mä saattaisin harkita. Silloinkin mä miettisin 2 kertaa, tuunko mä oikeasti laittamaan ne sinne, ripustamaan ne sinne tänä vuonna vai en. Ja en osta, jollen tiedä ehtiväni niitä käyttää ja laittaa sinne ulos. 9. mitä mä en osta, on sellaiset asiat, jotka ei mahdu meidän arkeen jotenkin tammikuussa. Ja mä tiedän, että mulla ei ole mahdollisuutta siihen, niin mä en osta mitään tällaisia meidän riesaksi joululahjaksi, jos mä tiedän, että se toteuttaminen ei sovi meidän arkeen tammikuussa. Numero 10. Mä en osta omille lapsille leluja. Tää on oikeastaan jotenkin tosi surullinen kohta, mutta mä oon päättänyt, että mä en osta mun omille lapsille nyt jouluna lahjaksi leluja. Tää johtuu monestakin asiasta. Mä oon aikaisemminkin kertonut, että meillä on tosiaan pieni koti ja kaapit jo täynnä meidän nykyistä elämää. Lapsilla on paljon leluja. Heillä on millä leikkiä ja he leikkii myös paljon. Ja totta kai he, kuten lapset yleensä, niin toivovat uusia leluja. Me ollaan kuitenkin nyt tänä vuonna aika avoimesti viestitty, että me ei tulla ostamaan näitä lahjoja ja leluja, koska meillä ei ole tilaa näille leluille loputtomasti. No, mä tiedän, että meillä on muutamia läheisiä, jotka varmasti sitten toteuttaa näitä lasten toiveita ja ostaa heidän leluja, joten he eivät nyt niin kuin jää ilman leluja joulunakaan. Mutta mä pyrin ostamaan semmosia lahjoja lapsilleni, jotka on elämyksiä, joita me voidaan sitten perheenä ensi vuonna toteuttaa. Ja myös mä tiedän, että meidän lasten joululahjalistalla, toivelistalla on herkkukori jokaisella, niin mä luulen, että me toteutetaan sitten tällaisia toiveita, jotka ei jää sitten nurkkiin pyörimään. Kohta 11. Mä en osta kavereiden lapsille lahjoja. Tääkin on vähän sama kuin tuo edellinen kohta, niin tekee aika tiukkaa. Mä tuun semmosesta perheestä, jossa tavattiin antaa lahjoja ja osoittaa sillä kiintymystä, ja mun mielestä se on ihana tapa, mutta se ei vaan jotenkin sovi tähän meidän nykymaailmaan, jonka keskellä me eletään. Mä näen ammattijärjestäjänä, että meidän lapsiperheiden kodit on täynnä tavaraa. Ja mä en mitenkään päin pysty perustelemaan sitä, että mä antaisin lisää tavaraa ja hoidettavaa jollekulle toiselle, kun mä tiedän tämän realismin. Mä voin sen sijaan viedä vaikka nämä lapset jäätelölle tai ihan mihin tahansa muun elämykseen, vaikka kirjastoon, mutta mä en anna nyt lahjaksi varsinkaan mitään tavaraa heille. Me eletään nyt tässä aika yltäkylläisyyden ja runsauden keskellä, niin nämä lapset kyllä pärjää ilmankin sitä, että huomioon mä mielelläni annan. Numero 12. Mä en osta mitään lapsikeskeistä jouluelämystä. Tää on nyt tätä samaa saakaa itse asiassa kanssa, mutta meidän perhe on päättänyt, että me ei tehdä mitään lapsikeskeisiä aktiviteetteja ainakaan kovinkaan paljon. Ja tää nyt liittyy siihen, että tutkimusten mukaan, ja mitä me ollaan huomattu omassakin elämässä, että jos me tehdään jotain lapsikeskeisiä aktiviteetteja, niin lapset menee siitä aivan kierroksille, ja se fokus tavallaan menee siihen lapsen hauskaan sen perheen yhdessäolon sijaan. Joten mä en osta mitään tämmöisiä pelkästään lapsille suunnattuja jouluaktiviteetteja, vaan jos mä ostan jotain, niin mä pyrin sitten miettimään semmoisia koko perheen aktiviteetteja, mistä koko perhe nauttii. Numero 13. Mä en osta mitään monimutkaista kenellekään sen takia, että kuten sanottu, niin porukka on tosi uupunutta ja stressaantunutta joulun alla, joten jos mä ostasinkin vaikka jonkun pelin ja sit se vaatisi hirveästi semmoista aikuisen fasilitointia tai aikuisen läsnäoloa tai väkertämistä ennen kuin se tulee valmiiksi ja käyttöön vaikka lapsille, niin mun mielestä sit mä ampuisin sillä niin kuin vähän väärään suuntaan ja se ei olisikaan enää kiva lahja, joten mä en osta semmoista, mikä vaatii aikuisilta panostusta, jos kyseessä on joku kiva asia lapsille. Numero 14. Mä en osta semmosia lahjoja, jotka on enemmän antajaa kuin saajaa varten. Tää on tosi vaikea ajatus monelle myöntää, että jotkut lahjat ostetaan sen takia, että itselle tulee parempi mieli ja hyvä mieli antaa. Ja siinä ei aina ajatella ihan hirveän paljon sitä saajaa. Tällaisista lahjoista meidän pitäisi ihan kollektiivisesti luopua. Näistä tulee vaan riippakivi sitten sille saajalle, jos se ei ole mieleinen lahja. Ja hän sitten joutuu puntaroimaan jossain kohtaa, että voiko hän antaa tämän tavaran eteenpäin tai tämän lahjan eteenpäin, kun hän on tämän saanut ja se on ollut semmoinen kiva asia sille antajalle. Tämä on tosi vaikea, mä ymmärrän sen, mutta mun mielestä meidän pitäisi olla tosi tietoisia tästä, että mitä me annetaan toisillemme, varsinkin jouluna. Numero 15. Mä en osta allergisoivia ruoka-aineita lahjaksi. Tää on oikeasti tosi vaikea juttu monelle ehkä käsittää ja ymmärtää, mä ymmärrän sen myös, mutta itse tälleen niin rajoitetulla ruokavaliolla olevana, niin
On aika kurja saada joku keissapaketti ja sitten todeta, että mä en pysty näitä syömään. Toki tämä lahjanantaja ei välttämättä tiedä sitä asiaa ja mä hyväksyn sen ja niin kun otan vastaan lahjan. Ilolla kuitenkin siinä on ajateltu. Jotenkin mä toivoisin, että me ehkä päästäisiin tämmöisistä niin tyypillisimpien allergeenien lahjoista eroon, että huomioitaisiin se, että ei välttämättä annettaisi viljatuotteita, maitotuotteita, ei ehkä pähkinätuotteitakaan tai tällaisia lahjaksi toisillemme. Hyvin rajoittavaa on, jos kaikki pitää huomioida, mutta sitten taas mä mietin sitä, että tarviiko meidän antaa mitään tämmöisiä ruokalahjoja, voitaisiko me antaa vaikka sitten vaan yhteinen vaikka kahvilakäynti tai kortti toiselle. Numero 16. Mä en osta joululahjapapereita tai nauhoja, jos meiltä suinkin löytyy jotain, mihin paketoida joululahjoja. Tää on nyt mun mielestä niinku semmonen tapa, mikä ehkä monellakin on, että ostetaan joka joulu uutta joululahjapaperia ja nauhoja ja ajatellaan, että no se nyt on pikkujuttu. Mutta näistäkin kertyy itse asiassa aika mittava jätevuori. Ja ehkä jopa suosittelisin kääntymään semmoisen niin kuin kestokassin puoleen tässäkin, että voisiko olla muutama semmoinen joululahja kestokassi, joita sitten kierrätettäisiin perheessä ja käytettäisiin niitä mieluummin. Numero 17. Mä en osta meidän perheelle herkkuja jouluna muuta kuin jälkiruuaksi tai sitten tähän lahjaan liittyen. Se johtuu ihan tasan tarkkaan siitä, että kun joulukalenterit korkataan 1. päivä, niin täällä herkutellaan joka päivä ja sitä sokeria riittää kyllä jo itsessään koko kuun täydeltä. Numero 18. Mä en osta enää joulukortteja lähetettäväksi. Tää on oikeasti vähän tylsä homma, koska mä tykkäisin lähettää ja saada joulukortteja, mutta mä oon huomannut, että mulla tuli ihan hirveä stressi siitä joulukorttien ostamisesta ja lähettämisestä. Ja mä haluan säästää sekä itseni että perheeni siltä stressiltä. Tässä ajanhetkessä, kun mä elän ruuhkavuosia pienten lasten kanssa, niin mä en lähetä nyt joulukortteja mun läheisille. Numero 19. Mä en osta joulukoristeita. Tämä johtuu siitä, että meillä on tuolla tietty määrä joulukoristeita kaapissa. Mulla on niille tietty tila. Niitä on itse asiassa aika paljon enemmän kuin muita kausikoristeita, koska meidän perhe pitää joulusta. Niin mä en osta yhtään joulukoristetta lisää. Mä tykkäisin kyllä ostaa, mutta mä oon vaan päättänyt, että meillä on toi tietty tila niille ja niiden pitää mahtua sinne, joten mä en voi ostaa enempää. Meille myös ilmestyy tällaisia joulukoristeita aina silloin tällöin tuolta koulusta ja päiväkodista ja kerhoista, missä me käydään, joten senkin puolesta mulla ei ole mitään syytä ostaa joulukoristeita enää lisää. Numero 20. En osta itselleni jouluvaatteita. Meidän lapset tykkää hirveästi jouluvaatteista ja heille mä oonkin ostanut käytettynä 1 tai 2 joulupaitaa aina sen mukaan, miten ne vanhat jää pieneksi. Mutta itselleni en osta jouluvaatteita enkä mitään söpöä talvikamaa vain sen takia, että nyt just musta tuntuu siltä, että semmonen olisi ihanaa. Sen sijaan mä oon kyllä ostanut käytettynä Emmystä aika montakin tämmöistä villavaatetta tai kashmir-neuletta. Ja niitä mä käytän sitten kylmällä kaudella läpi vuoden. Myös joulu. Numero 21. Mä en osta mitään jouluastioita. Ja tää on niinku semmonen, että joka vuosi lanseerataan lisää uusia jouluisia astioita. Niin mä kierrän nää nykyään tosi kaukaa, koska meillä on jo ne astiat, mitä me meidän arjessa tarvitaan. Me ei tarvita yhtään astioita lisää, joten ei ole mitään syytä ostaa myöskään uusia jouluastioita, jotka vaan sit kertyis meidän kaappeihin ja kuormittais mun arkea siitä tammikuusta eteenpäin. Niin ei kiitos jouluastioille myöskään. Numero 22 on, mä en osta kynttilöitä jouluksi. Eli vaikka niitä poltettaisikin se pari päivää silloin joulun aikaan, niin mä oon huomannut, että ne jää aina sitten pyörimään puolipoltettuina jonnekin laatikkoon ja kuormittaa meitä. Joten mä en osta kynttilöitä. Mulla on muutama kynttilä varalta, jos tulee sähkökatko ja taskulamput lopettaa toimimasta, mutta mä en osta mitään joulukynttilöitä nyt meidän iloksi tänne, vaan me pärjätään ihan ilman. Numero 23, mitä en osta. Ja mä en osta joulupaniikkipaketteja. Mä tiedän, että osa harrastaa tätä, että ne ostaa muutaman lahjan varalta kaappiin. Että jos käviskin silleen, että joku ihminen jää ilman lahjaa eikä ole huomioitu tai tulee joku kriisi ja halutaan tavallaan sitä sitten sillä lahjalla ohjata eri suuntaan. Mutta mä en osta tämmöisiä paniikkipaketteja nyt ollenkaan. Kaikki meidän joululahjaostokset on tosi harkittuja ja mietittyjä ja ennalta käyty myös sitä tilannetta läpi lahjan saajien kanssa.
joten mä en osta mitään paniikkipaketteja nyt tonne kaapin perälle varulta jemmoiksi, vaan ne on tosi harkittuja ja minimalistisia niin meidän ostokset jouluksi. Ja mun mielestä tää toimii kaikista parhaiten. Jos jollekulle tulisikin joku iso tunne jostain tai kokisi jäävänsä paitsi, niin sitten me käsitellään se tunne puhumalla ja olemalla läsnä, ei antamalla lisää tavaraa. Numero 24. Mitä ikinä mä ostankin lahjaksi, niin mä en osta sitä velaksi. Ja tällä mä todella vältän sen tammikuun luottokorttilaskun. Mun mielestä se ei ole mitenkään päin järkevää, että mä ostasin jonkun lahjan ja se olisi ostettu velaksi. Se ei olisi kivaa mulle, eikä se olisi myöskään kivaa sille lahjan saajalle tietää, että joku on velkaantunut sen lahjan takia. Mun mielestä ne lahjat täytyy mitoittaa sen oman budjetin mukaan. Ja mä ymmärrän, että tää on nyt tosi karua, jos on semmoinen tilanne, että rahat on tulossa tilille vasta tammikuussa ja haluaisi kuitenkin ostaa vaikka lapsille lahjoja. Mutta mä silti kannustaisin tämmöisessäkin tilanteessa miettimään, että voidaanko siitä asiasta puhua vähän avoimemmin ja sopia vaikka se budjetti, millä ostetaan. Tai voitko sä antaa vaikka jonkun elämyksen lahjaksi sillä tavalla, että jos sä tiedät, että sulla on sit tammikuussa rahaa, niin sä kirjoitat siihen korttiin vaikka, että mä ostan sulle tämän elämyksen ja toteutetaan tää tammikuussa. Ei elettäisi nyt velaksi sen joulun takia ja joulun varjolla, vaan mitoitettaisiin se meidän elämään sopivaksi. Numero 25. Mä en osta syyllisyyspaketteja. Tää on kans vähän haastava ajatus mullekin edelleen, mutta jos mä saan joltakulta lahjan ja mulla ei ole hänelle lahjaa, niin mä en osta hänelle lahjaa. Mutta pyrin kyllä muuten kiittämään ja kiittämään huomioinnista ja siitä, että minua on ajateltu. Mutta mun mielestä ei ole syytä ostaa siihen syyllisyyspakettia sitten hätäisesti hänelle annettavaksi. Ehkä sit voi laittaa pienen huomion itselle seuraavaksi vuodeksi, että olisi syytä huomioida myös tämä ihminen ja ostaa hänelle lahja. Numero 26. Mä en osta mitään rekvisiittaa mun yrityksen some-joulukuviin. Mä tiedän, että näinä aikoina on todella helppo saada päivässä paketti ovelle halvalla rekvisiittaa jouluisia kuvia varten, mutta mä en pysty tällaisia ostamaan enkä halua tällaista toimintaa tukea. Joten jos mä jonkunlaisen jouluisen kuvan ottaisinkin, niin mä ottaisin niitä meidän omia koristeita ja niitä jo olemassa olevia tavaroita siihen. En osta mitään, varsinkaan Temusta tai toiselta puolelta maailmaa roudattavaa joulusälää lavastaakseni jouluista kuvaa. Numero 27. Mä en osta mitään, mikä rikkoo meidän perheen rauhaa. Tää on nyt vähän filosofinen ja oikeastaan kattaa nämä kaikki edellisetkin. Mutta tavallaan kaikki ostokset, mitä mä joulukuussa teen ja joulua varten teen, niin niissä on kaikissa taustalla semmoinen ajatus, että jos tää sotii meidän perheen semmoista niinku rauhaa ja lepoa ja muuta vastaan, niin mä en osta mitään sellaista, koska mulle se rauhan ja olemisen ja semmoisen niinku seesteisyyden vaaliminen on niin paljon tärkeämpää kuin mitkään tällaiset ostokset. Joten mä pyrin minimoimaan semmoiset asiat ja tekemiset, mitkä rikkois sitä meidän perheen rauhaa, että me päästään laskeutumaan jouluun ja todella nauttimaan niistä vapaapäivistä ja urheilemaan ja olemaan perheen kesken. Miljoonat suomalaiset vinkuttaa tälläkin hetkellä luottokorttia ja stressaa joulusta jo etukäteen. Monesti se on myös oletus vanhempi ja äiti, joka saa isoimman kasan tästä kannettavakseen. Nyt mä haluaisin haastaa kaikkia miettimään, että mitä sä voit karsia pois sun omasta joulusta, minkälaisia tietoisia päätöksiä sä voit tehdä, jotta teidän joulu olisi lepposampi ja jotta sinulla olisi levollisempi olo lähteä sitä joulunviettoa kohti. Minkälainen se voisi olla aikakautena? Voisiko se olla semmoinen palauttava ja oikeasti yhteyteen kutsuva ja semmoinen, että koko perheenä voi sitten vaikka jotain ulkoilua sit harrastaa sen sijaan, että siellä riidellään lahjoista tai siitä, mitä ei saatu taaskaan tänä vuonna. Se joulun asettelu alkaa jo etukäteen odotusten hallinnalla. Eli jos sulla on pieniä lapsia tai lapsille ostat lahjoja, niin nyt on oikea hetki käydä läpi, minkälaisia lahjoja teidän perhe tulee saamaan. Kerro ihan suoraan, jos teillä saa 1 tai 2 pakettia tai
tai muutaman paketin läheisiltä ja onko ne tavaroita vai muita. Tästä pitää pystyä keskustelemaan lasten kanssa suoraan ja antaa heille tavallaan oikeanlainen odotus sitä joulua kohtaan, että se on enemmänkin yhdessäolon juhla, semmoinen levon juhla, rauhoittuminen kaamoksen kesken. Jos näistä ajatuksista oli sulle iloa, niin mä arvostaisin tosi paljon, että tykkäät ja jaat tämän videon jonkun kanssa, joka ehkä tarvitsisi vähän levollisempaa joulua tänä vuonna.